How old do you think it is? 10,000. Sen saa ohi, loistavaa. Ei me tää niinku kolmatta kertaa ainakaan katsota, että se... Tai jos joku kohta korjaa mulle, että se oli niinku... erilainen kuin sillä Marini-kampanjalla, niin saa kertoa. Mä voin kyllä videoida sen sitten jälkeenkin päin, jos niinku joku oikeesti, siis niinku aivan oikeesti haluaa sen nähdä. Mut joo, eikä sinne Predator-kampanja ja... ilmeisesti meillä tässä kun tämmönen... pieni sparrausareena, niinkö? Ja mulla on... hurjan näköiset kynnet, mä voin lyödä. Vain yksi hiirinappi toimii, mä en voi liikkua. Voi ei, mä rampa Predatori. Eliitti Overseeri siellä ja siellä on toinen. Okei. Hei, mä en halua näin rampa. Pääks meni kohta liikkumaan. Mun pitää niinku jäljittää niitä useampaan kertaan. Kas kummaa. Mitä? Mikä hemen metsästys? Kyllä mä tiedän, että näin toki on metsästäjä kansaa, mutta tota... saanko mä liikkuukin? Haista sinä alieni... paska. Au! Nyt mä pääsen liikkumaan. Ahaa! Haista sinä... vieläkö niitä mursuja tulee? Ai yhtä aikaa niin blokkaa. Okei. Okay. Vähän mä dominoin näillä. Loistavaa. A fast attack, okei. Okay. You can attack enemies from a distance. Okei, okay, loistava. Miten? Okei. Okay. Tää meni kätevästi. Ihan vaan shifti pohjassa ja sitten... mikäs tää on? Se tulee vielä yksi. Ja... voi raukka. Mikäs tää on? Shift ja Space, niin tää tekee tämmösiä isoja loikkia. Righto. Bottom right on hella. Okei. Okay. Hoota, niin lähtee hiilaamaan. Ruotan tekemään sit sellaista. Rock. Above your health bar. Okei, nyt enää oo ainuttakaan, eli... okei, okay, menen sinne keräämään jotain. Mä vaan sunkin voisin liikkua. Tossa! Häh, mikä mitä? Okei. Okay. Panen ykköstä, näin. Mulla rullasi vielä tämmönen zoomikin. Mihin me tammuista? Piu? Tonne. Piu? Piu? Splendid.
Nyt mä en ihan ymmärrä, mitä sä haluu mun vielä ampuvan. No really, mä en... Mikä pats? Aa, no niin. Näin, jos mulla on useampia jotain mailaa, niin... Just. Hei! Kill all the serpents. Tämähän on metkapeli. Au. Piu! Ja ohi! Ja... No just sillä hetkellä, kun pääsin irti, niin... Se pääsi hyökkäämään pentele. No, ei kakkaa, Sherlock. Toista voi lataa. Eiku hetkinen. Ei sitä voikaan lataa, voi harmi. Mihin markkeriin? Eli point. Hei, mä oon taas mun poikien joukossa. Awesome. Hei, mut miten mä muutun näkymättömäksi? No, ehkä se selviää. Tässä mennään aika erätys niin kun Predatorilla vääntämiseen, mun käsittääkseen. Ja sit tulee vaihteeksi jotain introa. Näillä on vähän mun mielestä heikko värinen tää ku... Näitten Google Earthi. Ei oikein suoranaista, mutta... Näytä häävyltä. Miksi kaikki pitää olla punaista ja mustaa näillä? Miksi mä en ymmärrä? Anna ainakin replikit kunnossa. Ja runtua. Mutta se kun pitää kyllä siinä määrin kritisoida, että avaruudessa ei ole ääntä. Ei voi kuulua räjähdystä. Ei millään. Okei, me ollaan näkymät... Voittaako sitä kaveria näkymättömyyden itsestään sitten aina, kun ei riehannu. Mä en tiiä. Jos tässä tutorialissa me sanottiin tästä näkymättömyydestä, niin multa meni kyllä ihan täysin ohi.
Joo. Täällä ei varmaan ole mitään jännää. No eipä tietenkään. Voi. Häh, nyt se rullatsuumi ei toimi. Miksi ei? Pikku hetki. Mä nyt kyllä tarkkailla vähän noita kontrolleja. Eihän tää voi olla, että mä heilun näkyvänä koko ajan. Mä en suostu hyväksyä. Pikku hetki. Joppa, joo, löytyyhän sille nappi. Elikkä tähän malliin. Ja se ei tee mitään. Ilmeisesti tässä vaiheessa ei vielä käytä cloakia. Miksi? Mask zoom function. Wow. Okei, okay, hetkinen, tosta vaihdettiin näkömoodeja. Häh, eikö ne pitää olla kolme erilaista näkömoodia? Ja pippelikasveja. Niin kai, siinä jatketaan rauhallista etenemistä. Steltti päälle, näin, ja... Ei voi loikkaa, okei. Okay. Kai musta pitää tonne mennä ja... Ai, tää on näin tarkkaa tää loikkeleminen tällä. Roido, no ehkä sit voi paskat mitään kävellä. Miksi ei tonne muka pysty loikkaamaan? Mä en ymmärrä. Ja miksi ei tonne? God damn it, mitä mä en tajua tästä? Tonne pystyy kuitenkin... Se on ilmeisesti dead. Mennään jonkun matkaan vaikka tällä näkömoodilla, jos tää niinku ihan jeesaa vaikka mon... No. Rasittavaa mekkalaa toi pitää. Naaaaaa! Mut ilmeisesti noi tykit kuitenkin... tajuaa mun olemassaolo, vaikka mä oisin cloakattuna. Oisko näin? No, hyppää nyt helvetti sinne! No mihinkähän mä nyt haluaisin sen menevän? No, mihin me nyt voin laittaa se menemään? On my way. No voiks me nyt vaikka hyppää tonne? Noniin. Round about here. Ah! Mitä helkutte? Miksi se nyt toiminut toi? Aa, mulla ei oo virtaa siihen, no. Mistä mä saan antaa virtaas tohon mailaan? Noin, tänne sieltä. No joo. Ravataanpa tohon uudestaan. Tää meni ihan niinku feilauksen piikki, kun en mä tajunnut taas jotain. Dei! Fail.